kilpailua. Moottorikelkka Crossin Pro 800-luokan SM-sarja päättyi mukavan kevätkelin vallitessa Tornioon. Rata poikkesi jonkin verran kauden aiemmista, selkeästi lyhyempänä se oli kuitenkin myöskin huomattavan yleisöystävällinen. Kauden päätöskisaan saavuttiin tilanteessa, että Janne Tapio johti ja rovaniemeläisellä oli mahdollisuus varmistaa mestaruus jo ensimmäisessä erässä. Haastaja Tomi Ahmasalo oli viikkoa aiemmin pessut Tapion kauden pääkisassa, eli EM-kahinoissa, ja näin Ahmasalo sai kauan kaipaamansa Euroopan mestaruuskultamitalin. Tomin olisi kuitenkin pakko voittaa molemmat erät, ja Tapiolla pitäisi olla ainakin toisessa erässä rutkasti epäonnea, mikäli Ahmasalo mielisi ottaa EM-kullan jatkoksi myös SM-sarjan ykköspaikan. Pronssissa oli vahvimmin kiinni pikkukoneisella 440-sellä 800-sia kiusaava Juha-Pekka Peuranen, mutta kovaa taistelua lupasivat myös muut viivalla olevat kuljettajat. Ja näin Tornion ensimmäiseen erään kauniissa talvisäässä. Myöskin tämä paikka on ihanteellinen, hyvin kompakti ja tiivis, yleisön helppo seurata. Kaikki näkyy, kuten myöskin tämä ensimmäinen mälli ekassa kaarteessa. Siinä Johannes Kotala, Tomi Ahmasalo ja Matias Hertteen ottavat ylimääräiset voltit ja Kotala on ensimmäinen, joka pääsee liikkeelle. Sitten toipuu hämmästyksestä Matias Hertteen ja Tomi Ahmasalo asettelee vielä karkuremmiä paikalleen. Kun muu joukko on jo ehtinyt Janne Tapio johdolla ensimmäisen kerran noihin pöytähyppyreille ja siitä sitten käännetään Janne Tapio johtaessa ja Enontekiön Jarmo Näkkäläjärven ajaessa toisella tilalla ensimmäistä kierrosta täyteen ja tässä vielä tuo lähdön ruuhka. Siinä mennään eikä meinata, lumi pölyää ja ihme, kenellekään ei käy kuinkaan, vaan sieltä noustaan koneet pystyyn ja menoksi. Jotkut toki joutuvat kiertämään hieman enemmän kuin toiset, mutta sehän on pelin henki. Tässä Janne Tapio, sitten Jarmo Näkkäläjärvi. Sen jälkeen numerolla 4 Juha-Pekka Peuranen, Henry Toppala numerolla 5 ja numerolla 6 Jarmo Jurveliin. Siinä kärkiviisikko, joka tässä erässä painaa. Ja mehän muistamme, että Juha-Pekka Peuranen todellakin liikkeellä ainoastaan 440-sellä koneella tästä Pro 800 luokasta, joten hän on kuutioiden ja tehojen puolesta altavastaajana, mutta kuten tässäkin näemme, ranteella paikataan se, mikä mahdollisesti hevosvoimista hävitään. Peuranen tekee hyvää työtä Janne Jurveliin ja siinä hänenkin edellään vielä Polariksellaan ajava Länsi-Pohjan moottorikelkkailijoiden Henry Toppala kovasti ahdistelevat, mutta niin vain Lapin moottorikelkkailijoiden Juha-Pekka Peuranen pitää tilansa erittäin hyvin ja onnistuu säilyttämään kolmannen tilan. Ottelu 3-, 4- ja 5-tiloista aivan fantastinen tässä ensimmäisessä erässä. Peuranen Jurveliin ja sitten Toppala, eli Janne Jurveliin
numerolla 6, joka on ollut tämän kauden ennakkosuosikkeja. Ei ole varmasti onnistunut itsekään aivan niin hyvin kuin etukäteen laski, mutta tässä meno maistuu. Hän ohittaa tässä yhden kerrallaan. Ensin siinä joutuu Henry Toppala antamaan periksi ja sitten Juha-Pekka Peuranen seuraavana, kun Rovaniemen mies lataa oikein huolella. Eli Janne Jurvelin numerolla 6 nousee tässä hetkessä 5. tilalta 3. Erittäin hienoa ajoa. Sitten Juha-Pekka Peuranen ja Henry Toppala. Ja sinisellä Yamahalla siinä on vielä myöskin Kautokeinon moottorikerhon Hugo Hetta samoissa kuvissa 6. tilalla beesailee hyvin tuon 3., 4., 5. sijojen taistelukolmikon kannassa, joten ylivoimaisesti pitkämatkaisin sieltä, eikö se vain Kautokeino liene ihan Norjan puolella, mistä Hugo Hetta on mukaan kisaa tullut. Ja siinä mennään jälleen nurin ja toistamiseen tänään kaadon hoitaa ystävämme Matias Herteen ja näin erittäin pahan näköisesti, mutta ihme ja kumma mitenkään ei käy. Juha Pernu numerolla 20 siinä lähestulkoon alle jäävänä osapuolena katsoo vielä kerran taakseen, että onpas se tuo Jakobstadin poika huimaa rotua, kun ei pysy pystyssä ja yrittää päälle koko ajan, mutta siinä se on vain sitten Matias Herteenin todettava, että toisen kerran meni nurin, onneksi kuinkaan ei käynyt. Janne Tapio kärjessä ja hän vetää erittäin tyylikkäästi ja johtaa omaa lähtöään täysin selvästi. Siinä ei ole kenelläkään mitään sanomista, mutta entäpä sitten täällä taustalla, jossa taistelut ovat saaneet jälleen uutta ilmettä, kun Tomi Ahmasalokin nousee vielä leikkiin mukaan. Tässä kuitenkin Peuranen, Toppala ja heitä edellä jo meni tuossa Janne Jurvelin, joka siis 3. tässä vaiheessa, Peuranen 4., Toppala 5. käyvät kovaa kamppailua. Samaan aikaan on aloittanut myöskin kuvien ulkopuolella Tomi Ahmasalo hirmuisen kirinsä ja nousee vähitellen tätä joukkoa kohti. Siinä myöskin Hugo Hetta hyvin kuvassa mukana. Hän ajaa Yamahalla, joka on sinisen värinsä puolesta helppo kelkka erotettaviksi tästä hyvin punavoittoisesta joukosta, joka tässä kisaillaan. Tornion rata todellakin keinotekoisesti valmistettu, katsomusta päätellen hyvin tuommoiseen perinteiseen urheilukenttämaisemaan. Siellä on maavallit ympärillä ja kansalla todella hyvät ja edulliset asemat seurata tätä kilpailua, jossa koko ajan tapahtuu ja mahtavia taisteluja. Henry Toppala ei saa siinä hetken rauhaa. Juha-Pekka Peuranen ja kumppanit tekevät todella paljon kiusaa ja ottelu on tuosta mitalisijojen takana ajettavista paikoista erittäin rankka. Ja siitä hyppyrin juurelta se on Matias Herteenkin vai jonnekin kadonnut ja jatkanut kisaansa. Eikä ole moksiskaan, vaikka on vetänyt samassa erässä jo 2 kertaa nurin. Ja näin meno jatkuu Torniossa, joka oli siis kauden päätösosakilpailu. Ja 2 erää siellä, kuten kaikissa muissakin SM-kisoissa. Aiemmat kilpailut on ajettu Heinolassa avaus. Sitten lumiolojen vuoksi Jämsän kisa peruuntui ja siirtyi Rovaniemelle. Ja nyt sitten päätöskilpailuna Tornio, jossa toden totta lumesta sen paremmin kuin kauniista säästäkään ei ole puutetta, vaan kaikki on todella hyvin. Näin jatketaan tiukkaa menoa. Ja Janne Tapiolla tuolla kärjessä ei todellakaan ole mitään ihmeellistä tehtävää. Jarmo Näkkäläjärvi on siellä ihan yhtä selvänä 2. Mutta sitten todellakin tämä 3., 4., 5. tila on kovaa leikkiä. Henry Toppala, Janne Jurvelin ja Juha-Pekka Peuranen käyvät kovaa ottelua. Siinä johtokelkka vaihtuu tämän tästä, mutta mitään selvää ei tule. Tällä hetkellä Jurvelin toki siinä 3. tilalla, sitten Toppala 4. ja Juha-Pekka Peuranen 5. tilaa hallussaan pitäen. Ja jälleen tullaan tuon urheilukentän katsomon maavallien eteen hyppyrille. Ja nyt sinne on ilmestynyt myöskin sitten keltapuna-valkoinen vaara taakse. Eli ystävämme Tomi Ahmasalo on nyt sitten yltänyt myöskin kameramme kuviin ja janoaa tässä itselleen mahdollisimman hyvää tilaa.
Jannehan jäi sinne ensimmäiseen kaarteeseen kolaroituaan Johannes Kotalan ja Matias Herteenin kanssa siinä lähdön ruuhkassa, ja nyt sitten rovaniemeläinen tuore Euroopan mestaruus kultamitalimies ottaa ja pomppii skidullaan yhtä kerrallaan vastustajistaan ohi. Näin joutuvat antautumaan Peuranen. Siinä joutuvat antautumaan kaikki, kun Tomi Ahmasalo hyökkää oikein voimakkaasti ja Janne Tapio siis edelleen kärjestä, toisena Jarmo Näkkäläjärvi. Ja näin Tomi Ahmasalo tekee tässä tiukkaa työtä. Mies lähtee hakemaan ohituksia ja nyt on vuorossa siinä Henri Toppala, jota hän ahdistelee kovasti, kuinka käydään. Ja näin siinä vaan mennään sitten jälleen kerran ohi. Ja tässä tulee Janne Tapio puolestaan johtopaikalla numero 1 tuttuun tyyliin. Miehellä EM-finaali meni teknisten ongelmien vuoksi jokseenkin plörinäksi ja hän joutui siellä tyytymään jäännöspisteisiin, kun todellakin tässä kuviin tuleva Tomi Ahmasalo veti komeasti itselleen kauan kaipaamansa Euroopan mestaruus kultamitalin. Näin Janne Tapio Tornion ensimmäisen SM-osa-erän voittajana maaliin. Vielä ei kultamitali varmistunut, mutta se on aivan muodollisuutta vaille selvä asia. Startti meni kyllä täysin nappiin, että siinä Tomin kanssa mentiin ihan rinta rinnaan ja siinä viimeisen kolmanneksen aikana niin mulla kelekka kiihtyi vielä vähän paremmin ja pääsi etulyöntiasemassa siihen kurviin ajamaan niin kuin ensimmäisenä. Ja mietin, että Tomi taisi kaatua siinä. Se yritti sitä sisältä vielä, mutta siitä ei ilmeisesti mahtunut sitten näin. Me löin oven kiinni. No niin, mitäs siinä startissa oikein tapahtui? No ei siinä, että kaveri tuli sisältä takapuolelta suoraan perseeseen ja molemmat nuri, ettei siinä ollut paljon mulla tehtävissä. Ei sille voinut mitään. Vähän oloa kun kisat raskee tolleen, mutta nyt näköjään osalla ei pysy nuppi kirkkaana. Joo, no startti oli tässä vähän huono, että me vähän myöhästyin siinä, että pysytte ekaan, mutta pääsin suhteellisen hyvin, että se oli aika lailla hässäkkää, että siinä kaatui porukkaa eteen, mutta sitten ajo alkoi kulkea ihan hyvin siinä joku 5 minuuttia, kun oli ajettu ja sitten alkoi pääseen kaverista ohi ja se meni sitten hyvin loppuun. No lähtö nyt vähän meni miten meni, että myöhästyin aika pahasti tuossa lipulla ja sitten siinä vaan kaverit vähän töniskeli toisiaan nurin, niin jäi hyvä aukko ja siitä pääsin sitten ihan hyvin nousemaan. Ja olin sitten toisena jossain vaiheessa kuitenkin. Mutta sitten vaan takkaa tuli vähän nopeampia, niin se Jurvelini meni siinä ohi. Olisiko vähän yli puolen välin jälkeen, että ei voinut pitää takana millään. Tervetuloa takaisin moottorikelkkakrossin kauden viimeisen osakilpailun tunnelmiin. Suomen mestaruuden osalta tilanne oli sellainen, että Janne Tapio tarvitsi enää varman ajon voittaakseen mestaruuden. Ahmasalon oli siis edelleen pakko voittaa, joten se loi hyvän lisäsäväyksen kauden päätökseen. Tornion toinen erä viivalla ja koneet käyvät kovilla kierroksilla. Liikkeelle lähdetään erittäin tasaisesti. Ja äskeinen mutka, jossa riitti ongelmaa yhdellä jos toisellakin, selviää nyt paljon rauhallisemmin. Tomi Ahmasalo ryntää kärkeen, Janne Tapio perään. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että siellä on Matias Herteen kolmannella tilalla, mutta sitten tulee jo tuttuja miehiä Juha-Pekka Peuranen, Janne Jurvelin ja Jarmo Näkkäläjärvi heti siinä kannassa. Janne Tapio, Janne Jurvelin, Jarmo Näkkäläjärvi oli ensimmäisen erän 3 parasta. Tomi Ahmasalo tässä kuvassa, joka on nyt johdossa, oli ensimmäisen erän 4. ja 440 koneella ainoana tässä Pro 800 SM-kapinassa mukana oleva Juha-Pekka Peuranen Lynxillään Lapin moottorikelkkailijoista oli ykköserän 5. Toinen ja samalla Tornion kautta kauden viimeinen SM-erä menossa ja Tomi Ahmasalo sitä johtaa.
Janne Tapio toisena vilkaisee kesken huimaa hyppyä taakseen, että mikä siellä on takana tilanne. Pitää toista tilaa hallussaan tällä hetkellä ja menee näyttävästi siinä perässä. Ja Janne Jurvelin on napannut kolmannen paikkansa. Matias Hertteen on vielä siinä hyvin neljäntenä. Ja näin Pietarsaaren mieskin on tässä erittäin hyvin ollut leikissä koko kauden mukana. Tasaisuus häneltä vielä puuttuu, mutta sitä varmasti kokemuksen myötä tulee lisää. Ja tätä kokemusta sitä tarvitaan, kuten näemme tämä kaksikko Tomi Ahmasalo, Janne Tapio. Kokemuksen kautta heistä on tullut mestarimiehiä, joille Suomessa ei oikeastaan kukaan voi mitään. Janne Jurvelin, Juha-Pekka Peuranen, Henry Toppala ja kumppanit ajavat todella hyvin, mutta heillä on vielä muutama startti ajamatta päästäkseen näiden kahden Rovaniemen veijarin suoritusvarmuuteen ja vauhdin ja otteiden kovuuteen, mutta eiköhän se sieltä ajan myötä tule, kun rauhallisena pysytään ja tehdään sitkeästi työtä. Näin erä pomppii tuossa pääsuoralla hyppyreitten yli ja sieltä tulee sitten Hertteen todella vauhdikkaasti, käy tuolla Hangen puolellakin, mutta pääsee sieltä sitten jatkoon. Näkkäläjärvi, häntä siinä ahdistelee myöskin kovasti ja Janne Jurveli taisi tuossa äskeisessä hötäkässä jo siinä Hertteenin jopa ohittaakin. Ja näin sitten meno jatkuu ja tilanteet muuttuvat. Matias Hertteen oli siinä todella hyvissä asetelmissa, mutta hänellä erilaisia tilanteita, kuten äsken näimme, aivan riittämiin saakka. Henry Toppala tässä Polariksellaan on yksi niitä yksinäisiä Polariskuljettajia tässä Pro 800 luokassa, josta Lynx sekä Ski-Duo ovat mahtimerkkejä, niitä on ylivoimaisesti eniten mukana. Hugo Hetta ajaa Yamahalla ja Henry Toppala Polariksella ja melkein muut sitten ajavatkin mainituilla kahdella merkillä. Ja näin sitten Toppala tuo piristystä leikkiin mukaan ja ahdistelee tässä nyt vuorostaan sitten Matias Hertteeniä oikein kovasti. Hakee tuolta erilaisia linjoja päästäkseen ohitusyritykseen. Vielä Pietarsaaren mies siinä pintansa pitää, mutta miten kauan kun Länsi-Pohjan mies tulee. Ja näin. Näinkö hävisi siinä Matias Hertteen sitten 1-2 yhtäkkiä kuvaruudusta. Hänelle tapahtui siinä jotakin ja ei kyllä mies vielä leikissä oli mukana. Tuo kameramme vaan kääntyi niin, että hän siitä putosi linssin kantamalta pois. Ja täältä tulee vauhdilla Tomi Ahmasalo, Janne Tapio samaan nippuun ja nämä kaksikko menee ohi jo hitaammista kierroksilla ja siinä on takaa tulemista varten kova seuraaminen hitaammilla kuljettajilla, kun nämä kaksi huimaa menevät. Samaan aikaan sitten Henry Toppala ohittaa Matias Hertteenin. Sieltä tulee Juha-Pekka Peuranen myöskin vauhdilla ja ohittaa molemmat, mutta hänen ajolinjansa on hieman ahne ja siellä pääsee heti seuraavassa mutkassa Toppala kuittaamaan sitten uusiksi. Ja näin, mutta niin vaan pysyy Peuranen siinä edellä. Hetken oli siinä jo Toppala uudestaan ohi, mutta ei kestänyt kantti. Ja niin Juha-Pekka Peuranen todellakin ainoastaan 440 koneellaan tekee kilsaa isommille tuolla Pro 800 todella mainiota ajoa. Peuraselta, joka myöskin monien muiden tämän luokan kuljettajien tavoin edustaa rovaniemeläistä Lapin moottorikelkkailijoita. Siinä hyppää sitten Tomi Ahmasalo, hänen perässään Janne Tapio ja kolmannella tilalla on nähdäkseni tässä ajava numero 6 ja hän on Janne Jurvelin, niin ikään Lapin moottorikelkkailijoista ja ajokkina hänellä on Lynx, kuten todettua. Jarmo Näkkäläjärvi Enontekijä moottorikelkkailijoista 4. Ja kärjen osalta tilanne ei siinä mielessä ole muuttunut. Toki sielläkin aina välillä sitten Janne Tapio yltyy kunnon taka-ajoon. Siitäkin huolimatta, että hänelle tämä tila riittää mainiosti Suomen mestaruuskullan varmistamiseen. Ja näin Janne siinä sitten samalla saa myöskin hieman lohtua tänä vuonna huonosti päättyneisiin EM-suunnitelmiin. Tomi Ahmasalo edellä ajavana tuulettaa viimeisessä hyppyrissä, ottaa erävoiton. Janne Tapio toiseksi ja Suomen mestariksi. No, tuliko nyt lohtua vähän tuo ekan startin juttu? No tuli joo, että olisi vaan ollut hienoa ajaa pari tämmöistä starttia Jannen kanssa ja taistella tosissaan sitä SM:ssä, mutta tänään oli vähän huonoa tuuriaikaa erässä ja toi nyt antoi vähän lohtua. Ja varmistihan se sen hopeaa. Se näytti ihan kilvan ajolta, oliko
Oliko siinä mitään saumaa kiinni saamista? Kyllä siinä oli kova kisa meillä Tomin kanssa, että kyllä me yritin koko erään löytää nopeampia ajolinjoja ja päästä ohi, mutta sen verran oli Tomi kuitenkin nopeampi, että ei päässyt. Pari kertaa ehkä nyt siihen rinnalle pääsi, mutta ei kuitenkaan ohi päässyt puristamaan missään. Oli kyllä kova erä. Näin saatiin SM-mitalit jaettua, mutta Torniossa oli vielä tarjolla viimeinen titaanien taistelu. Batterilähdössä oli pelissä maineen ja kunnian lisäksi selvää Suomen rahaa, ja se kiinnosti kaikkia. Janne Tapio venyi lopulta ykköseksi, mutta huimaa oli taistelu muistakin sijoista, kuten nämäkin kuvat kertovat. Tällaiselta näytti moottorikelkkakrossin SM-taisto Pro 800-luokan osalta. Ennakkosuosikit pitivät, ja näin ollen Janne Tapion ja Tomi Ahmasalon hallitsemat kisat eivät olleet mikään yllätys. Torniossa kuitenkin kärjen takana käydyt taistelut nousivat ehdottomasti kauden parhaiksi. Ei muuta kuin jäädään odottelemaan ensi talven lumia. Kiitoksia seurasta ja mukavaa lauantaipäivän jatkoa.